No niin, on jo vlogs. Tervetuloa, moi ja tervetuloa uuden videon pariin, jossa arvostellaan Lordin uusi jäsen ja hänen pukunsa ja muutenkin Lordin uudet asuut. No, ne on aika hienoja, mitä mä ehtisin katsomaan. Itsellä se on aika hieno puku. Me annetaan 4/5. Ja sitten mennään suoraan uuden naiseuraava asuu. Pitkäaikainen kitaristi, eli Amen, Lordin kitaristi. Se on ollut meidän jo alusta, tai se on ollut jo alusta saakka, kun oli aloittanut tekemään musiikkia, niin se on ollut siinä. Aina mun mielestä. Niin, hänen uusi asu, se ei ole aika siisti näköinen asu. Ja se on 5/5. Et onhan se ihan hieno näköinen asuja tai puku tai maski, mitä nyt sanoo. Et joo. Sit mennään niiden rumpaliin, eli Mana. Mana. Silläkin on ihan hieno näköinen puku. Siinä menee ketju sen nenä ympäriltä. Ja se on 10/10. Eli tosi hieno puku. Että joo. Ja se uuden basistin puku, jonka nimi on Hiisi. No, Hiisillä on kans ihan hieno puku. Annetaan nyt sille arvosanaksi 4/5. No, mennäpä sitten, mikä tuli nämä Avan jälkeen, eli Lordin entisen pianosoittajan jälkeen hilalle. Sen nimi on Hella. Hellalla jaa. Hieno asu. Ja sille annetaan 10/10 asu. No niin, nyt mennään oikeeseen videopariin. Mun piti eilen tehdä tämä video, mutta se jäi, mutta nyt tehdään sitten tämä video. Kun Lordi, pitkäaikainen basisti, lopetti, olisiko ollut elokuun 14. päivä, jona sinne päin. Sen jätti yhtyen, lähti uudelle musiikkipolulle. Ja sen ilalle tuli uusi hirviö. Mä en tiedä, mitä se hahmo kuvailee, tai se sen asua kuvailee. On se joku predator tai mitä, peikko tai mitä muuta.
vastaavaa. Taivaasti se soittaa hyvin. Soittaa niinku hyvin niinku et joo, saa nähdä mitä sen passu soittot yli on, että joo. Hiisi on just tullut bändiin, eli se on kaikista uusin jäsen bändissä. Ja niin. Juu. Ai niin, jos te ette vielä kuulu, että Lordi julkaisee uuden levyn 31.2020. Näin Lordi lupailee. Että joo. Odotan sitä innolla sitä levy, että millainen se on. Joo. Mutta joo. Se on moikka.